Hyvä puheenjohtaja, herra pääjohtaja ja hyvä yleisö. Olemme valmistelleet Työterveyslaitoksen työaika-asiantuntijoiden kanssa sekä katsauksen tutkimustietoon että myös kannanoton tähän työaikalain valmisteluun. Olemme jakaneet tätä esitystä niin, että minä kerron hieman työajoista Suomessa yleensä sekä erityisesti liittyen joustaviin työaikoihin, jonka jälkeen sitten tutkimusprofessori Mikko Härmä kertoo tarkemmin vuorotyöstä sekä esittelee kannanottomme. Mitä tulee työaikoihin Suomessa? Valitsimme tähän taustaksi kuvion viimeaikaisesta, tai sanotaan näin, että viimeisimmästä Euroopan työolobarometristä, joka Euroopan tasolla kattaa 44 000 vastaajaa, joista suomalaisia on 1 000. Näemme, että Suomessa työajoissa on melko paljon vaihtelua. Se näkyy erityisesti epäsäännöllisissä alkamis- ja loppumisajoissa, mutta myös siinä, että meillä tehdään melko paljon pitkiä työpäiviä. On myös huomionarvoista, että vaikka äskenkin tuotiin esille, että asiantuntijatyö on nousussa, se näkyy myös tässä Euroopan työolotutkimuksen tiedoissa, niin meillä tehdään edelleen varsin paljon vuorotyötä. Joka viides työntekijä tai työssäkäyvä tekee vuorotyötä. Se ei ole vähentymään päin ja on oletettavaa, että jopa jaksotyönä tehtävä vuorotyö olisi hivenen yleistymässä. Myös edellisessä puheenvuorossa tuotiin esille se, että meillä on varsin paljon joustoja työaikoihin liittyen. Suomessa olemme siis hyvässä tilanteessa. Meillä on työaikaliukumia ja voimme itse vaikuttaa työaikoihimme. Tässä trendikuva, jossa tärkeimpänä näkyy työolotutkimuksen tiedot tuolta 90-luvulta saakka, ja näemme, että etenkin etätyön määrä on noussut. Samoin se osuus työllisistä, jotka tekevät liikkuvaa työtä, on noussut tuonne noin viidennekseen. Ja aivan ylimpänä on viimeaikaiset tiedot siitä, että noin joka viides työssäkäyvistä tekisi työtä vapaa-ajalla vähintään viikoittain. Tämä on mielenkiintoinen havainto ja korostuu se, että varsin usein tehdään työtä siellä vapaa-ajalla. Tämä on tietoa liittyen nimenomaan asiantuntijatyöhön ja omassa puheenvuorossaan sitten Mikko Härmä tarkentaa asioita vuorotyön osalta. Kun puhutaan asiantuntijatyöstä, myös lakityöryhmä pohtii sitä, miten määritellään asiantuntijatyö. Me käytämme termiä joustava työ, jolloin ajatellaan kaikkea sitä työtä, jota voidaan tehdä osin tai kokonaan ajasta ja paikasta riippumatta. Se voi olla asiantuntijatyötä, se voi olla muuta tietointensiivistä työtä, se voi olla monennäköisten töiden osia tai kokonaisuuksia. Tutkimustieto on varsin yksimielistä siitä, että joustavalla työllä ja vaikutusmahdollisuuksilla työaikoihin on paljon myönteisiä vaikutuksia. Ne vaikuttavat ja helpottavat työn ja muun elämän yhteensovittamista, tukevat hyvinvointia, tukevat terveyttä. Hyvät vaikutusmahdollisuudet työaikoihin, jotka tässä yhteydessä siis näkyvät myös vuorotyössä, ne voivat olla vuorotoiveita, ne voivat olla autonomista vuorosuunnittelua, ovat myöskin myönteisiä työntekijöiden terveyden, hyvinvoinnin ja työn ja muun elämän yhteensovittamisen kannalta. Toisaalta, jos katsotaan näitä alimpana olevia tutkimustuloksia, jotka perustuvat siis sekä aineistoihin, joissa on asiantuntijoita, mutta myös vuorotyöläisiä, on selkeä havainto se, että mikäli näitä vaikutusmahdollisuuksia ei ole, niin niiden merkitys muuttuu negatiiviseksi
sen työssä viihtymisen ja jopa terveyden kannalta. Tässä on tulos sairauspoissaoloista. Ja jos ajatellaan joustavaa työtä, jossa se työ kenties liukuu jonkin verran sinne vapaa-ajalle, nousee tärkeäksi tekijäksi kyky irrottautua työstä. Hiljattain on julkaistu meta-analyysi, jossa on tarkasteltu nimenomaan sitä kykyä ja mahdollisuutta irrottautua työstä vapaa-ajalla. Sillä näyttää olevan tärkeä merkitys siihen, miten voidaan, eli kun pystytään hyvin irrottautumaan työstä, voidaan paremmin. Toisaalta hyvä työstä irrottautuminen vapaa-ajalla vähentää burnout-tyyppistä väsymistä. Edelleen tämä työstä irrottautumisen mekanismi näyttää olevan tärkeä, kun ajatellaan niitä mahdollisia haitallisia tai negatiivisia vaikutuksia, joita voi liittyä joustaviin työaikoihin ja toisaalta vaikutusmahdollisuuksiin työaikoihin. Mikäli se työ kovasti sinne vapaa-ajalle siirtyy heikentäen työstä irrottautumista, niin me nähdään, että siellä voi olla jopa haitallisia terveysvaikutuksia. Toisaalta näihin muihin kuin työaikaan liittyviin joustoihin voi liittyä sitä, että tulee painetta tehdä enemmän töitä, on hankaluuksia pitää yhteyttä työyhteisöön, esimiehiin. Ja toisaalta jos ajatellaan, että näistä siirtyy sitä, että se työn tai tehdyn työn määrä nousee, niin myös sillä on haitallista tai negatiivista vaikutusta hyvinvointiin ja terveyteen. Työajan piteneminen on tärkeä aspekti siinä kohdassa, kun katsotaan sitä, mitkä siellä voi pitkäaikaisesti olla sitten tuloksena. Meillä on aika voimakasta tai vakuuttavaa tutkimusnäyttöä siitä, että pitkät työajat voivat olla riskitekijöitä sekä kroonisille sairauksille, haitallisille elintavoille, mutta myös esimerkiksi kognitiiviselle toimintakyvylle. Tässä kuviossa on tärkeä havainto se, että riski nousee jo, kun työaika ylittää 40 viikkotyötuntia, mutta riski on erityisen korkea, kun mennään tuonne yli 50 viikkotyötuntiin. Haluan tuoda myös esille, että nämä tutkimukset ja niiden aineistot ovat perustuneet tutkittaviin, joissa on ollut mukana sekä asiantuntijatyötä että vuorotyötä tekeviä henkilöitä. Ja tästä muodostuukin sitten hyvä linkki meidän seuraavaan aihepiiriin, eli Mikko Härmä kertoo vuorotyöstä. Joo, hyvää aamupäivää. Ja jatkan tosiaan suoraan tästä teemasta. Eli vuorotyö ja hyvinvointi tutkimusten valossa ja mitä siitä meidän olisi hyvä tietää, erityisesti työaikalain uudistamisen kannalta. Ihmisen elintoiminnot noudattaa itse asiassa hyvin säännöllistä ja fiksoitua vuorokausivaihtelua, joka on hyvin tahdistunut tähän ympäristön valopimeen rytmiin. Ja tuo vuorokausivaihtelu ei pysty itse asiassa kovinkaan hyvin sopeutumaan, jos juuri lainkaan, kun me joudutaan siirtymään nopeasti vuorosta toiseen. Ja käytännössä esimerkiksi univalverytmi on yksi näistä rytmeistä, joka ei pysty siihen sopeutumiseen kovinkaan hyvin. Ja jos me mennään nukkumaan, niin sitten normaalisti esimerkiksi tässä 23-22 maissa, niin se on yleensä se nukkumaanmenoaika, jolloin unen pituus muodostuu kaikista pisimmäksi. Ja elintoimintojen aktivoituminen tästä vuorokausirytmistä johtuen vasta siellä aamulla 7 paikkeilla sitten herättää meidät. Mutta silloinhan yleensä on muutenkin syytä herätä. Mutta sitten jos me valvotaankin töissä koko yö, tehdään töitä ja mennään nukkumaan vasta päivällä, niin nämä elintoimintojen aktivoituminen herättää meidät paljon aikaisemmin. Eli se
sisäinen rytmi ei pysty muuttumaan siihen niin kuin yövuoroa vastaavaksi ja pääsääntöisesti unen pituus jää lyhyemmäksi yövuoron jälkeen päivällä. Vastaavasti tämä vuorokausivaihtelu näkyy hyvin voimakkaasti väsymyksessä sillä tavalla, että yövuorossa vuorotyöläiset on useammin väsyneitä, noin puolet valittaa tämmöistä voimakasta uneliaisuutta, jolla on jo yhteyttä sitten toimintakykyynkin. Ja vastaavasti myöskin aikaisissa aamuvuoroissa voimakas väsymys on hyvin yleistä, varsinkin jos sitä aamuvuoroa on edeltänyt sitten iltavuoro, jolloin monesti se unen pituus jää liian lyhyeksi ja voi olla myöskin vaikeuksia nukahtaa nopeasti iltavuoron jälkeen. No, tuo unen lyhentynyt määrä ja ehkä myöskin unettomuus liittyen siihen, että on vaikeampi nukkua nimenomaan niin kuin päivällä, niin se vaikuttaa tietysti vireyteen. Ja nämä yhdessä sitten on yhteydessä ihmisen kognitiiviseen toimintakykyyn ja sitä kautta meidän työsuoritukseen. Tarkkaavaisuus on yhteydessä meidän kykyyn keskittyä työssä. Se voi olla hyvinkin tärkeä asia, jos meidän täytyy vaikka olla liikenteessä tai me ollaan turvallisuusintensiivisessä työssä. Toiminnan ohjaus on toinen keskeinen kognitiivista toimintakykyä kuvaava asia, joka sitten on yhteydessä tähän itseohjautuvuuteen. Miten me voidaan suunnitella työtämme, miten me pystytään antamaan itsellemme palautetta, miten hyvin me saadaan esimerkiksi se asiantuntijatyö sit lopulta tehtyä. Eli se on suora yhteys siihen työn sujuvuuteen. Ja sitten vireys vaikuttaa myös muistin kautta oppimisen työssä, joka tietysti on myöskin hyvin tärkeää. Toki myös tärkeää esimerkiksi nuorille ja kaikenikäisille ihmisille. Nykyinen käsitys on se, että tällä palautumisella on hyvin keskeinen merkitys silloin, kun nämä työssä kuormittuminen ja erilaiset stressireaktiot muuttuu vähitellen kroonisiksi terveysriskeiksi. Ja palautumisella tarkoitetaan silloin sekä sitä, että me pystytään nukkumaan riittävästi siellä työvuorien välissä, että sitä, että me voidaan irrottautua siitä työstä psyykkisesti ja kerätä tavallaan niitä henkisiä voimavaroja. Tutkimuksissa on nähty, että palautumisen tunne työssä on suoraan yhteydessä koettuun terveyteen, sairauspoissaoloihin ja sydänterveyteen. No, yötyötä sisältävä kolmivuorotyö, se todellakin liittyy terveyteen ja se liittyy nimenomaan moniin kroonisiin sairauksiin, samaten kuin työtapaturmien riskiin. Tässä on monia hyvin keskeisiä kansantauteja, jotka on Suomessa hyvin yleisiä. Ja jos joitakin nyt luettelee, niin syöpä on yksi asia, johon esimerkiksi tämä kansainvälinen syöpätutkimusjärjestö JARC pitää edelleen suosituksissaan todennäköisenä sitä, että vuorotyö olisi karsinogeeninen. Ja se liittyy silloin nimenomaan rintasyöpäriskiin, eturauhassyöpään ja suolistosyöpiin tai ainakin tietyn tyyppisiin syöpiin ja tietyn tyyppisissä vuorojärjestelmissä, luultavasti sellaisissa, joissa on paljon yövuoroja. No, samaten sitten sepelvaltimotaudin riski, aikuistyypin diabetes, metabolinen syndrooma, nämä nimenomaan sydänterveyteen liittyvistä sairauksista meillä on aika paljon tietoa. Vuorotyö on merkittävä työterveysriski sen takia, että sille altistuu hyvin monet ihmiset työpaikoilla ja nämä sairaudet on myöskin yleisiä. Eli tällä kokonaismerkitys on aika suuri, luultavasti työstressin ohella merkittävimpiä työterveysriskejä työpaikalla tällä hetkellä. Tässä on nyt esimerkki yhdestä yksittäisestä sairaudesta. Meillä on kertynyt, vaikka nyt sepelvaltimotaudista, oli muutama vuosi sitten 34 tutkimusta, johon osallistui yli 2 miljoonaa osallistujaa. Ja tutkimuksissa on tietysti vähän eroa, mutta pääsääntöisesti tämä riskisuhde on siellä niin kuin yli yhden, eli tarkoittaa, että on kohonnut riski. Ja yhteenlaskettuna kaikki sitten koehenkilöt, niin todettiin, että
vuorotyössä riski saada sepelvaltimotauti on 23% suurempi kuin päivätyössä. Tuossa samassa artikkelissa arvioitiin, että noin 7% sepelvaltimotaudista johtuisi vuorotyöstä. Sitten tuo seuraava, niin tosiaan sitten mennään näihin, äsken puhuttiin näistä pitkistä työajoista, jotka liittyy myöskin sinne niin kuin sydänterveyteen, mutta myöskin yksittäinen pitkä työvuoro voi olla vaarallinen työturvallisuuden näkökulmasta ja aiheuttaa onnettomuusriskiä. Ja näitä tutkimuksia on meillä eniten niin kuin teollisuuden työntekijöiden joukosta Yhdysvalloista, jossa on todettu nyt, että esimerkiksi sitten yli 12 tunnin työvuorossa on noin 37% suurempi riski saada työtapaturma kuin alle 8 tunnin työvuorossa. Mutta jonkun verran on näyttöä myöskin sitten niin kuin tältä hoitoaloilta, että esimerkiksi lääkäreillä pitkät työvuorot ja myöskin hoitohenkilökunnalla niin pitkät työvuorot, varsinkin kun mennään yli 12 tunnin, niin altistaa sitten näille työtapaturmille. Ja sairaaloissakin on esiintyy enemmän työtapaturmia kuin monilla muilla työpaikoilla. No mitä me sitten tiedetään näistä eri työaikojen piirteistä lopultakin suhteessa näihin terveysriskeihin? Niin kuin äsken jo mainitsin, niin luultavasti nimenomaan se yötyötä sisältävä kolmivuorotyö on se kaikista kuormittavin nimenomaan ja aiheuttaa tätä vuorokausirytmien häiriintymistä, sekoamista, ja sillä tavalla sitten on mahdollisesti yhteydessä näihin kroonisiin terveysriskeihin. Mutta yötyön lisäksi myöskin aikaiset aamuvuorot on nimenomaan unen ja palautumisen kannalta riskitekijä työajoissa. Meillä Suomessa on teollisuudessa jonkun verran tämmöisiä säännöllisiä vuorojärjestelmiä, jossa on myöskin tämmöisiä niin kuin pitkiä, hitaasti kiertäviä, pitkiä yövuororupeamia, ja ne vaikuttaa myöskin terveyteen haitallisemmin kuin nopeasti kiertävät vuorojärjestelmät. Sitten palautumisen osalta hyvin keskeinen asia on tietysti se, että mikä on se vuorokausilepo ja toteutuuko se. Lyhyistä työvuoroväleistä on tullut viime aikoina yhä enemmän näyttöä, että ne vaikuttaa unettomuutta lisäävästi ja samaten lisäävät väsymystä työssä. Ja toisaalta sitten yövuoron jälkeen taas riittävä vapaa auttaa meitä palautumaan paremmin. Vapaapäivillä on keskeinen merkitys työn ja muun elämän yhteensovittamisen kannalta sillä tavalla, että tietysti vapaat viikonloput ovat tärkeitä perheen ja harrastusten takia, ja sitten taas ihmisille on hyvin tärkeää, että vapaa-jaksot ovat yhtenäisiä, eikä esiintyisi tämmöisiä yksittäisiä vapaa-päiviä siellä. Jos pystytään vaikuttamaan työaikoihin, voidaan näitä vuorotoiveita toteuttaa, niin se kompensoi näitä vuorotyön terveyshaittoja, ja on todettu hyvin merkittäväksi asiaksi, joka on yhteydessä myöskin tänne sairauspoissaoloihin, työkyvyttömyyseläkkeisiin ja jopa työurien pituuteen. Eli me emme voi missään tapauksessa vähätellä näitä vaikutusmahdollisuuksia myöskään terveyden suhteen. Ja työajan pituudesta oli jo puhetta, eli sekä pitkät työvuorot, pitkät työviikot, että se kokonaistyöaika, jossa alkaa mennä sinne yli 48-50 tunnin, niin näillä on todettu terveysvaikutuksia. Ja tässä meidän tiedot on kyllä paljon lisääntynyt sen viimeisen 20 vuoden aikana ja nimenomaan sen jälkeen, kun aikoinaan työaikadirektiivi laadittiin. No, Suomessa on tavallaan semmoinen erityis niin kuin jännä piirre siinä työaikalaissa, että meillä on täällä jaksotyössä sitten määritelty vähän niin kuin eri tavalla tätä vuorokausilepoa. Eli nyt jaksotyössä hyväksytään vuorokausilevoksi 9 tuntia, ja sitten siellä myöskin ei ole tavallaan määritelty sitä niin kuin korkeinta työaikaa, päivittäistä tai viikoittaista työaikaa, vaan se työaika määritellään näissä jaksojen osalta pidemmissä aikaväleissä.
Ja meillä on myöskin jaksotyössä sitten se, että ei, ne vuorot ei välttämättä kierrä niin kuin säännöllisesti, vaan siellä on sitä epäsäännöllisyyttä ja vuorolistatkin saadaan monesti lyhyemmällä aikavälillä. Et meillä on tavallaan vähän nyt pientä epätasa-arvoa siinä, että minkälaisia määräyksiä meillä työkalan piirissä on. Ja siinä mielessä mä olen itse vähän huolissaan siitä niin kuin tästä vuorokausilevon toteutumisesta erityisesti niillä jaksotyöaloilla, jotka nyt ovat juuri tätä sosiaali- ja terveydenhuoltoa ja kauppaa, liikennettä, ammattiliikennettä ja niitä aloja, joissa on nykypäivänä hyvin paljon sitten myöskin yötyötä tekeviä. Meillä on jonkun verran näyttöä siitä, että ainakin sairaaloissa Suomessa esiintyisi näitä alle 11 tunnin vuorovälejä enemmän kuin Tanskassa. Eli täällä meillä on sellainen yhteishanke menossa, jossa tanskalaiset on tätä analysoinut. Ja jos me katsotaan koko sairaalakohorttia vuonna 2013 muistaakseni, niin me nähdään, että Suomessa 33% esiintyi paljon näitä alle 11 tunnin vuorovälejä. Siellä oli 13-50 alle 11 tunnin vuoroväliä vuodessa, kun Tanskassa oli noin 15% ainoastaan noita lyhyitä vuorokausilepoja. No, eli työaikalailla voidaan kyllä varmasti vaikuttaa. Minun mielestä työaikalain merkitys on juuri siinä, että jos siellä pystytään nämä vähimmäisvaatimukset rakentamaan vuorokausilevolle, työajan pituudelle, mutta se ei tietysti vielä riitä, että jos me halutaan työaikoja oikeasti kehittää työpaikoilla, niin se tärkein työ tapahtuu siellä työyhteisössä ja työorganisaatioissa. Ja myöskin varmaan näiden TESien eli työmarkkinajärjestöjen rooli tulee olemaan tässä koko ajan hyvin tärkeitä. Tässä on meidän esimerkkinä, mitenkä me pyritään kehittämään työaikoja kunta-alalla ja erityisesti sosiaali- ja terveydenhuoltosektorilla. Me toimitaan sillä tavalla, että me aluksi tutkitaan näiden nimenomaan Suomessa tyypillisesti esiintyvien työaikapiirteiden yhteyttä terveyteen, työkykyyn ja työhön osallistumiseen linkkaamalla näitä työaikatietoja, mitä me sieltä saadaan, sitten niin kuin rekisteritietoihin ja kyselytietoihin. Ja me laaditaan niistä sitten suosituksia, joita viedään suoraan niin käytössä oleviin vuorosuunnitteluohjelmiin sillä tavalla, että ne ohjelmat sitten sieltä tarvittaessa saadaan sitten nähdään, että toteutuuko nämä meidän suositukset ja mihinkä suuntaan niitä vuorolistoja pitäisi kehittää, jos halutaan niitä tämän niin kuin terveyden näkökulmasta ja palautumisen näkökulmasta optimoida. Ja me annetaan myöskin palautetta näille jopa tuhansille työyhteisöille siitä, että minkälainen heidän työaikansa kuormittavuus on. Paljonko siellä esiintyy lyhyitä työvuorovaleja, paljonko esiintyy pitkiä työvuoroja, paljonko on yövuorojen lukumäärä ja niin edespäin. Eli tämä on sitä tietoa työn kuormittavuudesta. Se ei tarvitse välttämättä olla ihmisen kokemusta, vaan se kertoo siitä, että miltä se työ niin kuin oikeasti näyttää. Mutta luultavasti paljon on kiinni siitä, että otetaanko siellä työpaikoilla sitten sen niin kuin työhyvinvointijohtamisen osaksi tämä työaikojen kehittäminen. Eli vaikka me tehdään tätä lainsäädäntöä, niin viime kädessä se, että nähdäänkö työaikojen kehittäminen tärkeäksi työhyvinvointijohtamisen osaksi, niin se ratkaisee sen, miten näitä menetelmiä ja työkaluja sitten lopulta työpaikoilla niin kuin hyödynnetään. Ja siinä on niin kuin hyvin tärkeä rooli sitten monilla eri osapuolilla. No, sitten lopuksi tämä meidän kannanotto työaikalain uudistamiseen, jossa nyt on pyritty nimenomaan tämän niin kuin terveyden, työturvallisuuden ja työhyvinvoinnin näkökulmasta miettimään, millä tavalla työaikalakia meidän mielestä pitäisi kehittää, niin meidän näkemys on se, että tämä työaikalain tulisi varmistaa nimenomaan tämä terveyden ja työkyvyn säilyminen
kaikessa työssä ja kaikissa toimialoilla. Eli meillä olisi hyvä, että me ei suljettaisi ketään työkalain ulkopuolelle, vaan terveys on kaikille yhtä tärkeä asia. Ja siinä yksi keskeinen asia on juuri se, että nämä jo työaikadirektiiviin perustuvat raja-arvot liittyen tähän palautumiseen ja sitten kokonaistyöaikaan, niin ne on kyllä erittäin perusteltavissa nykypäivänäkin tämän viimeisimmän tutkimuksen osalta. Eli nämä niin kuin minimiraja-arvot tulisi koskea kaikkia työkalan piirissä olevia henkilöitä, mukaan lukien myöskin joustava työ, asiantuntijatyö ja vuorotyö. Ja ne keskeiset raja-arvot, mitkä me tutkimuksesta pystytään vetämään, niin ne on nimenomaan tämä keskimäärin 40 tuntia viikossa ja sitten korkeintaan 48 tuntia viikossa. Jos sen yli mennään, niin me nähtiin sieltä, että siellä alkaa tulla näitä kroonisten sairauksien riski kasvaa. Ja sitten vastaavasti tämä niin kuin vuorokausilevon osalta, niin tämä 11 tuntia on hyvä kriteeri, koska se mahdollistaa sen, että kun ihmisen unen tarve on se noin 7,5 tuntia, sitten pitää tehdä työmatkat ja vähän hoitaa perhettä, niin me tarvitaan oikeasti tuon verran aikaa, että ihminen tarvitsee sen unen nukkumisen joka päivä ollakseen virkeä ja pystyäkseen myös sitä työtä tekemään sujuvasti. Asiantuntijoita ei tulisi meidän mielestäkään sulkea työaikalain ulkopuolelle, vaan sitä työaikalakia pitäisi kehittää sillä tavalla, että se ottaa huomioon muuttuvan työn ja modernin tietotyön haasteen. Ja silloin pitää mennä nimenomaan pohtimaan, miten suhtaudutaan tähän etätyöhön, matkustustyöhön, liikkuvaan työhön ja työntekijöiden tavoitettavuuteen. On hyvä sopia ainakin esimerkiksi siitä, että mitenkä työntekijät ovat tavoitettavissa. Ja tuon etätyön osalta tilannehan on nykyään sellainen, että kun se nykyinen työaikalaki lähtee siitä, että työtä tehdään siinä niin kuin työpisteessä ja työpaikalla, niin nykyään käytännössä, kun ihminen on etätyössä, niin hän on työnantajan tavoitettavissa. Ja myöskin nykyteknologialla me voidaan tarvittaessa täysin hyvin valvomaan myöskin, pystytään valvomaan aika hyvin sitä, että jopa tekee töitä siellä. Eikä nykyään muutenkaan yleensä käydä sitä tarkastelemassa tuolla työhuoneessa, että onko ihmiset töissä vai ei. Eli kyllä etätyö voidaan periaatteessa rinnastaa kiinteällä työpaikalla tehtävään työhön sillä tavalla. Ja samaten sitten tästä matkustustyöstä, niin jos työtä tehdään niin kuin liikkuvaa työtä, että ihminen tekee sitä työtä liikkuen erilaisissa kulkuneuvoissa, tai sitten on tosiaan paljon niitä Brysselin matkoja, niin se tulisi jotenkin huomioida siinä kokonaistyöajassa tai sitten siihen kokonaistyöajasta saatavissa jonkinlaisissa niin kuin työaikakompensaatioissa. Eli täytyy huomioida siinä työajassa ne niin kuin työnteon muuttuvat tavat, ja tämähän tulee varmasti muuttumaan jatkossa vielä huomattavasti enemmänkin. Vuorotyön osalta me olemme huolissaan siitä, että vuorokausilepo ei toteudu kaikilla aloilla tällä hetkellä riittävästi, ja siinä mielessä ainakin semmoista nykyisenlaista jaksotyön osuutta ei tulisi Suomessa lisätä. Jaksotyössä on erinomaista se, että ihmiset voi kuitenkin toivoa niitä työvuoroja ja pystyvät vaikuttamaan monesti enemmän työaikoihin enemmän kuin tuolla teollisuuden piirissä. Ehkä on mahdollista rajata näitä alle 11 tunnin mittaisia vuorokausilepoja nykyistä enemmän. Ja myöskin se on tavallaan toinen tärkeä asia, että jaksotyössä ei tiedetä työaikoja kuin vaan muutamaksi viikoksi eteenpäin, ja tässä suhteessa kehitys on mennyt jopa väärään suuntaan, mutta jos me pystytään suunnittelemaan työajat edes alustavasti pidemmäksi ajaksi, niin se auttaa huomattavasti
työajan ennakointia ja työn ja muun elämän yhteensovittamista. Paikallinen sopiminen on meidän mielestä hyvä, tärkeä asia, koska se edistää molemminpuolista vaikuttamista niihin työaikoihin, ja monesti siellä ruohonjuuritasolla tiedetään niin kuin parhaiten ne tarpeet, millä tavalla sitä työaikaa tulee sitten optimoida. Mutta siinä tulisi kuitenkin noudattaa niitä työaikaan ja palautumiseen liittyviä kansallisia vähittäisvaatimuksia. Eli ihan täysin vapaita käsiä ei minun mielestä ole hyvä antaa sinne paikallisellekaan tasolle. Lisäksi me ollaan siitä, toivotaan, että siinä työaikalaissa jotenkin myöskin niin kuin määriteltäisiin se, että minkälaisia toimintamalleja noudatetaan, jos tapahtuu hyvin suuria muutoksia työajoissa. Esimerkiksi siirrytään yhdestä työaikamallista toiseen. Tällaiset asiat aiheuttavat monesti tämmöisiä riitatapauksia työelämässä, ja olisi hyvä, että meillä olisi tämmöiset toimintayhteistyömallit, jossa neuvotellaan myöskin tämmöistä hyvin merkittävistä muutoksista työajoissa. Tapahtuuko sitä työaikalaissa vai jossain muussa laissa, niin sitä en osaa sanoa, mutta se olisi varmaan myöskin hyvä, että siitä pystyttäisiin niin kuin jotain säätämään. Ja lopuksi haluan myös korostaa sitä, että tämä yhteistyö ja sitten niin kuin yhteistyö nimenomaan sen suhteen, että pystytään sopimaan työaikakysymyksistä eri tasoilla, on todella tärkeä asia. Ja viime kädessä nämä työntekijöiden ja yritysten tarpeet on hyvin lähellä toisiansa sillä tavalla, että yritykset on kiinnostuneita paitsi tästä tuotannollisesta työaikojen suunnittelusta, niin heille on hyvin tärkeää se, että työntekijät viihtyy työssä, kokee, että se työ on mielekästä ja myöskin, että voidaan vähentää tästä työpahoinvoinnista johtuvia kustannuksia, esimerkiksi sairauspoissaoloja tai työkyvyttömyyksiä, ja pystytään hyödyntämään eri-ikäisiä, eri niin kuin osatyökykyisiä ja muita ihmisiä, että voidaan lisätä siihen työhön osallistumista. Eli nämä, jotka periaatteessa on niin kuin yksilölle tärkeitä asioita, ne on yhä useammin hyvin tärkeitä asioita myös yrityksille, ja toisaalta työntekijät, niin kuin, heille monesti se tärkein työtyytyväisyyttä lisäävä tekijä on se, että se työ tulee tehtyä hyvin. Ja siinä yleensä työntekijät haluaa osallistua työn suunnitteluun ja työaikojen suunnitteluun. Ja monissa meidän kehittämishankkeissa me ollaan nähty, että jos lähdetään yhdessä näitä asioita niin kuin heti alusta lähtien yhteistyössä etenemään työaikojen kehittämisessä, niin lopputulos on varmasti paras. Ja silloin se nimenomaan se siellä paikallisella tasolla kyky sopia näistä asioista on hyvin, hyvin tärkeää ja kriittistä. Kiitoksia. Kiitos kovasti Mikko ja Anniina. Tässä oli todella vaikuttavan ja vakuuttavan näköistä näyttöä ja myös tosi hyviä käytännön ehdotuksia, mitkä voidaan ottaa huomioon.